Tervehdys ja tervetuloa tänne Lassilan lapsiystävälliseen lähiöön. Viime aikoina Yhdysvalloissa, muualla maailmassa ja Suomessakin on marssittu rasismia vastaan. Valitettavasti tutkimukset osoittaa, että meillä suomalaisessakin yhteiskunnassa on rasismia. Tällaiseen toisen ihmisen ihmisarvon kiistämiseen hänen erilaisuutensa, hänen ihovärinsä perusteella, tällaiseen pitää olla täydellinen nollatoleranssi. En voi ymmärtää sellaisia känniääliöitä tai selvinpäin olevia ääliöitä, jotka suuntaavat sanallisen hyökkäyksensä tällä perusteella jopa pieniä lapsia vastaan. Kun muualla maailmassa ja varsinkin Yhdysvalloissa tämä rasismi liittyy poliisien käyttämään aiheettomaan väkivaltaan, niin jotkut Suomessa ovat nähneet aiheelliseksi väittää, että suomalaisessakin poliisissa on rasismia. No totta kai, kun poliiseja on tuhansia Suomessa, niin yksittäisiä yksilöitä löytyy joka lähtöön, kuten on nähty, poliisissa on ollut jopa hyvin suuren luokan huumerikollinen. Mutta mielestäni suomalainen poliisi ei ole rasistinen. Sitä paitsi kaikki ei ole rasismia. Tiedän, että poliisia moititaan niin sanotusta etnisestä profiloinnista, eli kun tehdään ulkomaalaisvalvontaa, tutkitaan ulkomaalaisten papereita, onko heillä laillinen oikeus olla Suomeen, niin poliisi mielellään suuntaa tämän selvityksensä sen näköisiin ihmisiin, jotka näyttävät ulkomaalaisilta, vähän niin kuin minä. Ja tiedän, että sääntöjen mukaan ei saa tällä tavoin valikoida niitä, kenen papereita tutkitaan. Mutta minun mielestäni tämä sääntö on aika tyhmä. Totta kai, kun suoritetaan ulkomaalaisvalvontaa, niin silloin papereita pyritään tutkimaan nimenomaan niiltä henkilöiltä, jotka näyttävät ulkomaalaisilta, eivätkä sellaisilta vaaleatukkaisilta, sinisilmäisiltä, syntyperäisiltä suomalaisilta. Katson maalaismaisemaa ja ymmärrän. Eli juhannuksena maalle ja samalla voimme vähän kurkistaa Kepulandian todellisuuteen. Etelä-Pohjanmaalla eräänkin koulun uusille ylioppilaille kuoressa tuli ylioppilastodistuksen ohella Kepun kansanedustajan tervehdys, eli vaalimainos. No Ilmajoella taas kävi niin, että kun paikallinen lehti julkaisi Kepun mahtimiehen virheestä jutun, niin siellä kunnanjohtaja ja mahtimies rupesi painostamaan tätä lehteä ja seuraavana päivänä mainittu päätoimittaja lomautettiin koronan vuoksi. Tällaista se siellä Kepulandassa on, missä yksi puolue on liian vahva ja kaikki kokee olevansa sen puolueen asialla. Mutta menkää sinne, siellä Pohjanmaallakin ihmisten asenteet ja arvot on kohdallaan. Ne on isänmaallisia, ne on työtä ja ahkeruutta arvostavia yritteliäitä ihmisiä. Sinne vaan. Kaikille oikein hyvää juhannusta. Moi!